Leppoisa kesätuuli on puhkunut kansanedustajat kesälaitumille tai siis istuntotauolle, mutta joka perjantaiseen ilmastomielenilmaukseen täällä eduskuntatalon portailla se ei ole vaikuttanut, vaikka tänään, juuri tänään sille olisi hiukan eduskuntataloa parempikin kohde, sillä aivan parin sadan metrin päässä Finlandia-talolla kokoustavat toista päivää Euroopan unionin ympäristö- ja ilmastoministerit. Toki voi ajatella tietysti sillä tavalla, että tästäkin voi osoittaa mieltään ohikävelevälle ilmastoministerille, paitsi että ilmastoministeri ei kävele. Sinänsä Suomen EU-puheenjohtajuus on jo tuottanut ympäristötekoja. Ei pelkästään se, että kaikki kokoukset pidetään tässä Finlandian talolla, vaan myös se, että Suomi jätti tällä kertaa jakamatta kaiken perinteisen krääsän, mitä näihin EU-kokouksiin liittyy. Viesti meni ehkä vähän liiankin hyvin perille, koska Britannia palautti vuonna 2006 saadun kravatin Suomelle käyttämättömänä takaisin. Tullista tuli mieleen viinaralli ja Suomen tuskailu Baltiamaiden viinan hintojen kanssa. Pitäisikö Viron seurata Latvian hintaa, pitäisikö Suomen seurata Viron viinan hintoja vai pitäisikö Suomen nyt nostaa alkoholiverotusta, kuten hallitusohjelmaan on kirjattu kassiina pulma. Monelta on jäänyt kuitenkin huomaamatta, että kossupullon hinta alkaa nyt olla suunnilleen samoissa lukemissa kuin se oli vuoden 2004 alussa, kun raittiusmies Vanhasen hallitus päätti rysäyttää oikein kunnon viina-alen, eli kossupullo maksaa 14,5 euroa. Onkin vähän vaikea ymmärtää sitä, että ne, jotka tuolloin vastustivat veron alennusta, ovat nyt sitä mieltä, että veroa ei saisi korottaa, kun kossu on itse asiassa ollut 15 vuotta melkoisessa alennusmyynnissä. Kovin kauan ei tarvitse varmaan enää odotella, kun Tallinnan viinarallia ei tarvitse enää laivoilla tehdä, kun tunneli valmistuu, niin sitten viinarallillekin voidaan antaa uusi nimi, eli Resiinaralli. Tiedättekö muuten, miksi niitä tunneleita tarvitaan kaksi? No, tietenkin sen takia, että valinnanvapaus toteutuisi tässäkin asiassa. Ja lopuksi eläkkeistä. Moni on valittanut, että kun hallitus nyt vihdoin teki eläkepäätöksen, että se kuuluisa vappusatanen antaa odotuttaa itseään, vaikka ei kai missään nyt luvattu sitä, että se toteutuisi ihan heti hallituksen ensimmäisessä budjetissa. Suomen valtio on köyhä ja rahaa ei riitä kaikkeen, mutta onneksi Suomen valtio ei sentään ole niin köyhä kuin Suomen sosiaalidemokraattinen puolue, nimittäin SDP on niin köyhä, että jopa sen puoluesihteeri jouduttiin siirtämään valtion palkoille. Anton Rönnholm aloitti maanantaina eurooppaministeri Tytti Tuppuraisen erityisavustajana.